vuoden 2022. Jahtikausi on ihan ovella ja ollaan taas kyyhkyhommilata virittelemässä. Tässä on meillä uusi paikka taas jälleen kerran ja just tuli tekasemaan tuohon vähän suojaa ja lisää hernettä tuomaan. Heti tullessa iski pieni vesisade ja oli siinä kummin niin sitten muutama hassu kyyhky löytynä nyt syömään, että viimeiset pari viikkoa on suht hiljasta ollut. Liekö mustikassa vai missä lie ovattiin vai? Jospa se nyt lähtisi piristymään ja tosissaan keskiviikkonahan se alakkaa sitten. Keskiviikkona, joo. Tämän vuoden uusi juttu on sitten jopa minulle ja tietysti videoiden parissa kansa ei ole näkynyt mulla aikaisemmin noutajiin. Nyt sitten tuo emännän labradori lähtöä. Silloin tällöin aina mukkaa, jossa sille noutoja tehty. Se on vuoden ja 4 kuukautta vähän päälle, mitähän se nyt onkaan. Hänen ensimmäinen jahti syksy. Virtoa riittää ja vauhtii varsinkin. Mutta jospa se jonkun linnun mulle toisi. Vain eipähän tämän kummemmitta. Jäähän odottelemaan vielä pari yötä ja keskiviikko aamuna sitten tullaan kahtomaan, noussoko se tuohon kello yksikään kyyhky, jos pääsis paukulla. Tuovan, tänne. Lola, tuo tänne. Tuo. Tuo mulle. Tuo. Hyvä. Mikä siinä on? Onko kyyhky? Vau. Wow. Irti. Irti. Tule. Niin. Ei, ei hypi. Ei. Lola. Nätisti. Mene vaan. Mene vaan. Missä? Tuolla on. Et. Tuo tän hyvää tyttö. Huomenta. Elokuun 27. päivä. Aamulennolle tultiin kyyhkyjä kaatumaan. Tämmönen mukava usvanen keli pitkästä aikaa. Vähän viileempi, ei välttämättä tule niin aurinkoinen semmoinen aamu kuin mitä tässä nyt aina on ollut, kun on käynyt vain. Tänä aamuna on nyt suunnitelma taitettu kohdalleen, kun ollaan käyty tiellä arvioimassa aina väärin. Nyt tulin suoraan tähän männikön reunaan ja laitan naamioverkon tähän. Lola on tuossa mukana päässä taas noutoja tekemään, jos vain sattuu osumaan. Allekirjoittanut. Hyvä treeni. Kello on kohta 5:30. Ei ole vielä näkynyt yhtä lintua. Vai eiköhän ne kohta tulla. Katsotaan miten meidän aamulähtö käytti. Hyvä tyttö, tuo tänne. Tuo tänne. Tänne. Tänne, tuo tänne. Tuo. Tuolla ole tänne. Tuo vaan. Tuo. Tänne Lola. Tänne.
Tänne nyt. Tuo tänne. Lola, tänne tuo. Tuo. Nouda. Tänne nyt. Tuo vaan. Hyvä. Tänne. Hieno tyttö, hyvä. Tule tänne. Tule vaan. Tänne. Tänne. Tuo tänne. Tänne Lola. Tuo. Tuo vaan. Kiitos. Tänne. Tuo tänne. Istu. Ole hyvä. Nouda. Etsi vaan. Tänne. Tuo. Hyvä tyttö. Tänne. Lola, tänne. Tänne. Hyvä. Tuo vaan tänne. Tuo vaan. Tuo vaan. Tuo vaan. Tänne. Tule vaan. Hieno tyttö. Tuo vaan tänne. Tuo vaan. Tuo vaan. Tuo. Tuo tänne Lola. Tänne. Tänne nyt se. Hei, tuo. Tuo tänne. Vaihe tänne. No niin, hyvä. Mulle. Tänne. Kiitos. Istu. Paikka. Niin, se vähän yrität nyt ommiin noita lintuja. Tuo ei oo hyvä eiltä. Ei oo hyvä eiltä. Pitäis tuua loppuun asti, kaveri. Istu. Nouda. Lola, tänne. Etsi vaan. Etsi vaan. Hyvä. Tuo tänne. Hyvä. Hieno tyttö. Tuo tänne. Tuo. Tänne vaan. Hienosti.
Täällä. Hyvä. Kiitos. Ei, Lola. Istu. Istu, Lola. Istu. Hyvä. Mennään. Noora. Tänne. Tuo. Tuo tänne, Lola. Tuo vaan. Hieno tyttö, tuo tänne. Tuo vaan, tänne vaan. Hieno, hyvä, tänne. Hyvä. Tuo vaan, tuo vaan. Tuo tänne, tuo. Tänne, tänne, tänne. Tule, tule. Hyvä. Hienosti. Hyvä tyttö, tuo. Tuo tänne. Tuo. Tuo vaan tänne. Lola, tänne. Tuo. Tänne nyt. Tänne. Tuo vaan. Tuo vaan. Tuo vaan. Tänne. Tuo, Lola. Nyt sinä taas jätät kesken. Hei. Istu. Hyvä. Millähän minä sinulle saisin opetettu tuon loppuun tuomisen? Häh? Millä? Millä minä saisin sen loppuun? Etsi vaan. Hyvä, tänne. Tuo tänne. Lola, tänne. Lola, nauda. Tuo tänne. Nauda. Nauda vaan. Tänne. Tuo. Hyvä. Tänne. Tuo vaan tänne. Tuo vaan. Tänne. Tänne. Lola tänne. Tuo vaan. Hyvä. Tänne vaan. Tänne vaan. Tänne. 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 Tuo tänne. Tuo. Nouda. Nouda. Tuo tänne. Hyvä. Tänne niin. Tuo vaan. Tuo vaan. Hyvä. Täällä. Tänne. Tänne. Tuo. Nouda. Nouda. Nouda mulle. Nouda. Hyvä. Kiitos. Kiitos. Ole hyvä.